I've been having these weird thoughts lately. Älä usko kaikkea, laita totuus vaalle. Kun olit skidi, sun koira ei muuttanutkaan maalle. Mä en kuuntele roskaa, mun korvat ei siitä salli. Mun korvat on vallillas, niissä on äänivalle. Tai just sitä, mikä sai Steven Kelaa. Nyt pitäis promo, eli kuka meistä delaa. Mulla on 2 tehtävää, tienaa älä tuhlaa. Tehdään ilmasta rahaa, niinku rippijuhlat. Jos kerro mun yhden hyveen, kerroks sun yhden paheen. Sano vaan, että oisit mukana, niinku DJ Khaled. We the best. Sanat on verhoiltu, näkyy vaan X:iin. Ootte varmaan, täytyy mennä yksin nukkuun jätkiin. Huonoin pellei niinku Jared Leto. Konekiväri flow on väsynyt, ota aselepo. Pitää osata lopettaa, jos ei mistään mitään tuu. Muuten kusee vaan laadun, niinku Facebook. Facts. Isn't this funny?